Tervetuloa meidän jakso 3 pari. Jakso numero 3. Niin pitkälle ollaan jo päästy tässä sarjassa. 2 jaksoa takana. Mun mielestä tähän jakso 3 alkuun pitää kerrata meidän pistetila. Ja mehän käytiin laskemassa meidän pisteet äsken kakkosvideon munahaasteen kommenteista. Kyllä. Ja tilanne oli todella tiukka. Ja te annoitte pisteitä kyllä niin kuin kummallekin, mikä kertoo siitä, että me suoriuduttiin aika tasaisesti siitä ja hyvin mun mielestä. Mm-hmm. Molemmat veti täysillä. Kyllä, mutta pisteet on nyt laskettu. Ja toinen piste, kakkoshaaste, menee Anulle. Tidi! Kyllä. Muutamasta pisteestä oli kysymys ja te olette hienosti käynyt sinne kommentoimassa ja antamassa niitä teidän äänienne. Jatkakaa samaan rataan, koska hyvältä tuntuu. Eli Anu johtaa nyt 2-0. Onneksi mulla on vielä kuitenkin haasteita tässä aikaa ottaa kiinni, kuroa umpeen tämä etumatka. Ja siis nyt tässä videossahan mä tuun ottaa sen mun ensimmäisen pisteen. Toivottavasti ainakin. Niin. Mutta, jotta me päästään sinne seuraavaan haasteeseen, niin me ajateltiin, että vedetään nyt hatusta tämä seuraava. Kyllä. Meillä on laitettu tuonne hattuun teidän ehdotuksia ja otetaan sokkona kolmas haaste ja katsotaan, että mitä me lähdetään suorittamaan sitten seuraavaksi. Joo. Haluatko olla meidän onnetar? Haluan. No, hieno lelu. Täältä pitää ensin näitä sekoitella. Ja pidäksä näin, niin mä sieltä kaivan jonkun. Okei. Okay. Mä pidän näin. Okei. Okay. Okei. Okay. No. No. Meidän seuraava haaste on Speden spelit. Ja tämän lajin meille on ehdottanut Malla. Kiitos Malla. Tervetuloa Havin speleihin. Tervetuloa. Minun nimeni on Anu Kuumalainen ja tässä on Helmeri Pirjo. Minun nimeni on Helmeri Pirjo. Tervetuloa. Ensimmäinen haaste, ensimmäinen mini-haaste Havin speleissä on niinkin jännittävä kuin lentokoneen, paperilentokoneen tekeminen ja sen lennättäminen. Sääntö on niin, että me saadaan tehdä itse semmoinen lentokone kuin me halutaan. Ja. Muistellaan ala-aste muistoja, minkälaisia paperilentokoneja me ollaan tehty. Saat tehdä tästä paperista mitä vaan ja sit sä saat heitä. Ei saa tehdä myttyä. Ei saa tehdä... Mytty. Miten mytty määritellään? Sitten kun on paperilennokki tehty, jop, me mennään tonne, päätyy. Okay. Ja meillä on jalka seinää vaste. Ja me heitetään koko tämän kämpän läpi. Aloitetaanko? Aloitetaan. Äänetä nyt. Mä en muista miten lennokki... Mutta ei saa katsoa toisella. No mitä? Hei, no en mä tarvitse. Sä lähit ihan eri tavalla kuin minä. Niin. Ei siinä ole mitään järkeä, jos me tehdään samanlaista lentokoneet. Niin. Hei. Ei, kun mä vaan mietin, miten se oli. En mä katso sulta. Okei. Okay. Siitä on aikaa, kun mä oon viimeksi paperilentokoneet tehnyt. Ai, tästä ei nyt kyllä tule hirveä symmetristä, mä sanon. Mutta tyyli ratkaisee. Mä näytän tonne vaan. En mä tarvii katselua. Meinaatko, et voita tolle? Mä en tiedä, pitäisikö mun taittaa vielä vähän. Mä en oo varma, haluanko mä nyt. Mä haluan ehkä lähteä muuttaa. Tää on vähän... Muuta vaan. Kun mä en oo varma. Vähän tuolta, kun näinhän se menee. Ja vähän sinne. Ei. Hehehehe. Mä haluisin vähän taittaa. Pystyinkö mä? Mä enää muista, mitä se... Oh no. Mä oon valmis. Ootko? Mä tarvitsen vähän siihen lisää etupainoa. Miten mä saan sinne etupainoa? Etupaino? Tää tekee se ero. Joo. Niin on niin tääkin. Tää on varma.
Mä lähden aika perinteisellä. Okei, ootko valmis? Nyt mä rupesin kikkailemaan, että täällä on todella outoja juttuja. Oho, nyt mä katkesin, kun tää on... No. Siis nää on kyllä... Älkää kutsuko meitä rakentaa lentokoneita yhtään mihinkään, koska mä en usko, että me ollaan hirveän hyviä tässä. Ootko valmis? Joo. Nauratko mun en, siis tosi hyvä, hieno, mahtava. Jos vähän. Okei, no. Mä menen tällä. Mä menen erittäin klassisella lentokoneella. Pieni lisätaitos tonne, mutta katsotaan. Mulla on tällainen. Tää on vähän tällainen niin kuin mun mielestä enemmän sukkulomaisempi. Vähän haitari. Niin. Meillä on aika saman näköiset. Heitetäänkö me yhtä aikaa? No heitetään yhtä aikaa. Ja jos se osuu johonkin, niin sit se vaan osuu johonkin. Joo. Okei, ensimmäinen haaste. Paperilennokin lennätys. Paperilennokin. Täältä tullaan. Onko sulla, ei sulla ole jalat ees siellä seinässä? Yksi jalka tuohon batteriin osuu. Okei. Okei. Oot sä valmis? On. N, Y, T, nyt! Minä väitin! Katsokaa. Hemmin lennokki, Anun lennokki. Otetaanko seuraava laji? Otetaanko paras kolmesta? Joo. Ei. Heitoista? Ei. Mä oon pettynyt itseäni. Miten mä voin tänne? Moikka. Hei, äsken ensimmäinen meidän laji oli todella jännittävä ja mun mielestä todella hieno. Mä tykkäsin sit todella paljon. Mitä mieltä? Ensimmäinen kisa oli mahalasku, mutta ei anneta sen vaikuttaa. Täältä on vaan tie ylöspäin. Joo. Meillä on nimittäin toinen haaste nyt keksitty. Tää on hauska. Tää on minihaaste numero 2 ja siis... Muistatteko Spedens-peleistä, kun oli pallo, missä oli kumilanka ja keiloja? Kaikki muistaa. Sairaan hauskaa, viihdyttävää, katsottavaa. Ja siinä oli joku aika. Me vähän muutettiin sitä. Meillä on nimittäin, me tehdään tonne semmoinen keilarata, missä on erilaisia esteitä. On kaiken näköisiä, millä me voidaan täällä pallolla kaataa asioita. Mutta me ei tehdä silleen, että meillä on aikaraja, vaan meillä on 3 heittoa kummallakin. Ai heittäen? Joo. Ja me pistetään tonne eri paikkoihin ja saat kerran heittää pallon ja se pomppii siellä radalla niin kauan, kunnes pallo pysähtyy. Saa ottaa kimmokkeita. Ja sitten, kun 3 heittoa on mennyt, niin katsotaan kuinka monta keilaa esteitä on kaatunut. Ja kumpi saa kaadettua enemmän, tekee paremman tuloksen. Joo. Mennään. Lähdetään kaataan. Terve. Näytetäänkö? Terve. Ja rata on valmis. Rata on valmis. Eli rata on siis tämmönen. Lähtee kentämästä, siellä on nuudelipakettia, sinappia, tyhjiä tölkkejä. Hei, toi on kaatunut. Toi oli pystyssä. Noin. Sitten on pippuria, sitten on leikkuulautaa, paperirullaa, sitten on vähän lasista tyhjää hylsyä ja... Eikö ole hyvä? Tää pitää nyt sitten vaan molemmilla olla samanlainen. Näkyykö, jos osuu tonne reunaan, niin tuota... Kyllä mä pystyn vähän liikuttelemaan tätä munaa. Okei. Eli 3 heittoa pitää saada kaadettua mahdollisimman paljon. Joo. Eiks niin? Joo. Okei. Mites me lähdetään? Mä lähden tosta. Okei. Eka heitto. 1 kaato. Joo. 1 Vähän heilu siellä yksi tölkki, mutta se ei edes kaatunut. 1 kaatu. Kakkosheitto. Enemmän kimmotuksia. Ehkä siksakkii. Ehkä tuossa ton kautta. Okei. Oletko valmis? On. 2, 3 3 kaatu. Okei, 3 Hyvä. Kaatu. 4 on yhteistulos tällä hetkellä. Okei. Vikaheitto. Ja... Ei! Kyllä se kentämä sieltä kaatui. Mulla jäi se tonne alle. Moi ei. Mikä fiilis? Siis mä oon ihan sikahuono näissä. Mitä ihmettä? Okei, ja sitten olisi Anu Annikin vuoro. Mä sain siis 5 kaadettua. Joo. Kyllä se näin on.
Kyllä se näin on. Tästä lähtee. 2. Okei. Tuossa olisi kiva tollanen niinku, tiedätkö, toi tommonen Suora. Noin. Sulla taitaa nyt olla jo 6 siellä kaatunut. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joo. Onks mulla vielä yksi heitto? On. Sieltä vielä kruununa pari. Eli sun lopputulos oli... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9. Joo. Okei. Okay. Okay. Se oli aika selkeä kans. Hei. Hei. Olemme päässeet Havins-peleissä nyt kolmanteen vaiheeseen. Kyllä. Mulla on ollut nyt huono suorittamista kyllä. Mä en tiedä, miten kolmella heitolla tosta kasasta, mikä tuolla oli, niin sai vaan 5 kaadettua. Mutta Anu sai 9, mä sain 5. Ja lennätit paperin lennokkiin pitemmälle. Niin mun pitää nyt jotenkin tsemppaa tässä vikassa haasteessa voitto itselleni. Tää on ehkä hauskin haaste näistä kolmesta. Me ollaan tuonne meidän peliareenalle siis rakentamassa nyt tällainen niin kuin labyrintti. Esterata, joo, mikä meidän pitää kulkea. Munasuussa tavallaan. Niin. Meillä on siis, laitetaan lusikka suuhun ja kananmuna siihen lusikkaan. Mikäli kananmuna putoaa lusikasta, on sitten peli loppuu siihen. Tai niin kuin, että, ja sitten tulee varmaan sotkuakin. Jos palikoita kaatuu esteradan varrelta, miinuspisteitä tulee. Ja me otetaan myös aika tästä. Eli kumpi suoriutuu radasta nopeiten, ilman virheitä. Tämä on vähän niin kuin esteratsastusta. Niin, kuin, niin tuota, tämmöinen olisi nyt sitten kolmas. No mutta mennään. Kuinka tämä sitten arvioidaan, tämä kolmas? Että se saattaa olla ehkä painoasteikolla. Ei tiedä. Tai sitten ei. En tiedä, mutta mennään rakentamaan meidän labyrintti. Yes. No niin, eli mulla on tässä kello. Mulla on tässä muna ja lusikka. Ja tässä on meidän rata. Okei. Okay. Pistetään aika käyntiin. Ootko valmis? On, joo. N, Y, T, nyt. Sieltä lähti. Anu suoriutuu hyvin. Kananmuna pysyy suussa. Ei vielä kaatunut mikään. Este. Ei. Joo. Oi, siellä. Meinas kaatuu, mutta hieno seivaus. Ei kaatunut mikään. Joo, siellä pyörähtää. Hienosti. Hyvä. Kyllä. Uudet villasukat taitaa olla nytten niin kuin tämän jutun niin kuin resepti. Aika hyvä. Hei, hyvä aikakin. Ja kyllä, muna säilyy ehjänä. No niin, herra Pirinen. Oho, tämähän on vaikeeta. Eiks ookin? No. Tässä on kello. Ja tossa on viiva, mistä lähtee. Miten sä pidit tätä suhtaa? Tässä on tosi vaikea, eikö? Niin sun pitää löytää siihen joku hyvä tekniikka. No tolle. Ootko valmis? Mm-hmm. Aika alkaa nyt. Hyvä. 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 Tuleeko sieltä 30 sekuntia? Hengittäminen on vaikeeta. Joo. Nyt on kisattu. 3 kisaa, 3 nopeata kisaa haastetta. Joo. Mitä mieltä? No sanotaan, että metallin suussa pitäminen hampaiden välissä sellaisella tietyllä
ei liian kovalla purennalla, mutta ei liian pehmeälläkään purennalla, ei ollut mun mieli lemppari juttu, mutta suoriuduin. Hyvä suoritus. Mulla siis meinasi se muna kyllä pari kertaa, niin kuin, mä otin riskin, mä ajattelin, että mun on pakko nyt saada parempi aika kuin sulla, koska sä et kaatanut mitään. Ja. Niin mun piti sitten vähän harppailla siellä menemään, ja pari kertaa kyllä se niin kuin pyörähti, ja mun piti seivätä se niin kuin ottaa takas. Joo. Mutta mielenkiintoinen. Joo. Mulla siis osui yhteen esteeseen, mutta se ei kaatunut. Joo. Et mä niinku otin tavallaan siis niinku himmasin, että se pysyi pystyssä. Mä tunsin, että mä löin mun pään tohon lamppuun. Aha. Jos katsotte uusintana, niin jossain vaiheessa, mä en tiedä näkyykö kamerassa, mutta mulla siis osui pää siihen tohon meidän keittiölamppuun. Mulla oli siis tämmönen korkeuskin, oli niinku vaikeutena haasteena siinä. Joo. Mutta. Niin, stereona. Niin, mutta siis tarkoitushan nyt on teidän ääniä kuulla, eli käykää tähän videon kommentteihin kirjoittamassa, kenen kuuluisi voittaa tämä haastekisa, koska se tai sen päätätte te. Onko tämän videon jälkeen Anulla 3-0 johto vai 2-1? Yksi kommentti on yksi ääni, joten siellä oli ainakin viimeksi oltiin myös katsottu niin kuin perheen kesken näitä. Koko perheen haastejakso. Havin spelit. Jos et vielä tiennyt, niin meillä on myös jäsenpuoli, missä on lisämateriaalia kaikista näistä haasteista. Eli vähän behind the scenes -tyyppisesti. Ja muista tykkää videosta. Tykkää ehdottomasti, laita kello päälle ja liity jäseneksi.